moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jon Aluks ja tervetuloa. Muuten miten pari Davidea aiheena on, että laitetaan pöytit kuivumaan. Joo. Näin on. Sanahan onko pesukoneessa vettä? Ai niin, ja mä käyn siinä jo offille.
Noin vähän pyykkäin. No joo. Se on sinne moro. Tiilaa kanavaa. Tila. Tuliko se enemmäksi?